Saatat ihmetellä, mitä me tehdään Jarnon kanssa täällä Hämeenlinnan juna-asemalla. Kello on vähän vaille 4. Sunnuntai 19.5.2024. Me oltiin ajamassa Kangasalan Helsinki Brevet 400. Öisiä mietteitä 247 huoltoaseman ruokapöydässä. Sanoin, että olemme pelin syvimmässä ytimessä. Silloin kun meinaa vähän bonkki iskeä tuolla pimiässä, priorisoi loppujen lopuksi oman hyvän olon ja oman selviytymisen. Söin burgerista sen mitä jaksoin. Nyt meinaa iskeä horkkaa. Mielenkiintoista lähteä ajaa tuonne. Joo. Ei muuta kuin lämmintä takkia päälle ja pipoa päähän ja syvä luottamus siihen, että pyörä kulkee. Olin valmistautunut tähän Brevet 400 kovasti ja odotin tätä pitkään jännittäen. Maalin asti me ei tällä kertaa ajettu, mutta minulle jäi tunne, että 400 pystyisin ja että kykenin sujuvasti huolehtimaan toimintakyvystäni niin helteessä kuin yön myöhällä nälkäisenä. Kaikkein tärkeintä on, ettei jätä randoveljeä yksin yön selkään. Brevet 400 did not finish. Tämä on meidän Randonneur-tarinamme. Se on Tapio T. Terve moro hei. Tänään on kauan odotettu päivä. Tätä varten on reenattu. Brevet 400 kilometriä. Helsinki Kangasala Helsinki. Mukaan lähtee gravel-soturi Jarno. On ollut jännittävä viikko valmistautua tähän. Nyt viimein lähtöaamu koittaa ja aivan upeassa loppukevään kesäsäässä. Ei pitäisi sataa. Lämpöä, 20 astetta päivän aikana, etelätuulta ja yölläkään ei pitäisi 10 asteen alle laskea. Lähdetään tämmöisellä speksellä liikkeelle ja ei muuta kuin tervetuloa kyytiin. Haetaan se Jarno tuolta aseman luota kyytiin ja käydään leimaamassa revettikortit tuossa S-Marketilla banaanitarroilla. Jotta pitää evästä ehkä napataan siitä vielä. Sitten toivottavasti olemme vuorokauden päästä täällä takaisin. Kaunis ilma sanoisin. Sanoisin minäkin. Terve. Tässä kun me kävellään tonne S-Marketille, niin mä voin tohon pistää näytölle näkyyn nuo reitin detaljit GPS-kuvaan ja tuon kontrollipaikka tietoloma. Mun viesti sekin saa kilpailu. Lähtöleimat otettu. 7.43 lähtötasa. 27 tuntia aikaa hoitaa tämä hauskuus nyt. Hyvin odottavat fiilikset, vaan nyt viimeinkin päästään starttaahan. Ai ai.
Turvallista matkaa! Meillä alkaa maantien osuus. Legendaarinen. Kävin Hämeenlinnassa tuossa asioilla joskus muutama kuukausi sitten. Se oli semmonen räntäsateinen perjantai-iltapäivä, autolla ajeli. Kyllä kuule katse haki 130. No mä ajan työkseen paljon Nurmijärvellä. Mä ihan mielellään annan tai kumman syystä aina hakeutuu mies tänne vanhalle tielle. Kyllä. Mä syön mun roisantin, niin mulla on repussa lisää tilaa sitten kun päästään tonne Hyvingelle. Taitaa olla maitokaakaokin muuten. Oho, se on mennyt vähän linttaan. Slimmimalli. Se linttautuu menee muutenkin tässä reissussa. Kohta 41 kilsaa. Kokonaisaika 2 tuntia 9 minuuttia. Kello on nyt 9.52 aamupäivällä. Ajoaikainen keskinopeus 19. Diagnoosi tähän. Etelä-kaakkotuuli puhaltaa selän takaa niin mukavasti, että pyörät joko kulkee lujaa luonnostaan tai sitten on semmonen hyvän kunnon harha. Hyvähän se on, kun menomatkasta suuri osa on myötätuulta ja illaksi pitäisi tyyntyä. Kun palaamme takaisin sieltä Kangasalta päin ja lähdetään Valkeakoskelle, niin silloin etelätuuli on jotain 3 metriä sekunnissa. Puuskissa 6 ja yöksi pitäisi vähän tasoittua. Et jos valmistautumisviikko on vähän jännitystä sisältänyt yhtä jos toisenlaista, niin kyllä sitten itse ajopäivänä olosuhteet rentouttavat suorastaan. Tulee moottoripyöriä, kahtokaa. Brum brum. Suunnilleen 2 tuntia 45 minuuttia otti aikaa tämä alkutaival. Eka rastiväli Helsinki-Hyvinkää. Sitä ei yhtään tiedä minkälaisia osuuksia tässä vielä on edessä, mutta tämä ensimmäinen, mitäs 53 kilsaa suunnilleen, tämä oli aika helppo. Niin kuin meidän ennakkosuunnitelmaan kuului, otimme helposta osuudesta ilon irti ja sanotaan, että omaa suoritustasoa huomioiden tykittelimme vähän perusvauhtia reippaampaa. Ajoaikainen loppujen lopuksi keskinopeus siis on jossain 19, kun tänne saavutaan. Nyt sitten vuoroin käydään kaupassa ja leimalla ja syvää tässä pihalla pikaisesti ja sitten painellaan Hyvinkään keskustan kautta pienemmille teille. Joo, silloin kun on helppoa, niin kannattaa antaa mennä vaan. Toimimme tässä tällainen vahtivuoroissa. Mulla on koiravuoro tässä koiraparkkipaikalla. Jarnon kaupassa. Leiman haussa, ruokaostoksilla, vessassa, mitä täällä nyt pakolliset touhutaan. Sitten kun hän tulee sieltä, niin on minun kauppavuoroni. Vähentää lukkojen kanssa pelaamista. On jotenkin semmonen sujuvampi tunne tässä tekemisessä kuin kaverin mukana. Varsinkin sitten kun seikkaillaan täällä huoltoasemien pihoilla myöhempään yöllä, niin se on mukavampi. Mahdollisimman vähän lukkojen kanssa pelailla ja vuorotellen hoitanut kaupat. Nyt vähän sitten tästä pääteiden varrelta pois ja lähdetään pienemmille teille seuraavalla osuudella. Arveltiin, että 8 aikaa illalla päästään Kangasalla
salaiselle kontrollille, jonka palvelut ovat auki kaikille Brevetille osallistujille. Sieltä hän löysi. Kato! Itseni löysin. Joo, se on oikein. Meikän vuoro. Minulla on täällä tämmöisiä pieniä valkoisia pillereitä, joita sekoitetaan tuonne sokerimehun sekaan. Se on lähes puhtaasta sokeria. Yhden minä pistää suuhun ja muutaman tuonne liukenemaan. Sinne suolaa perään, niin hyvää tulee. Seuraava pysäkki on sitten APC Tiiriö. Vähän yli 80 kilsaa. Seuraava osuus. Noin on jätetty Hyvinkään taakse. Riihimäkeä kohti tykittelemme. Riihimäki. Kello on 11.36. Suoritusta takana 3 tuntia 53 minuuttia. 67 kilsaa alla. Ja vain on nättiä kyllä. Mutkitteleva maalaispaana Kangasmetsän tuoksuinen. Parhaita reenejä on ollut silloin jäiseen loskaseen, no mitä näitä nyt kaikkia, mutta parhaissa talviolosuhteissa Sinkulalla 25 kilsaa kauppaan ihan vaan lähiöissä pyörien. Oli hiki sen jälkeen. Jatkuva voimareeni päällä. Niin kuin näihin ylämäkkiin painelissa. Samalla tavalla sai hakata siellä hangissa menemään. Paikallinen vanha paloasema. Niin. Täällä jossain tarjoaa meille pöydät ja penkit. Randopojille. Croissantin mittainen. Bannaanit söi äsken. Siellä sä voit käydä niitä haastereinejä tekemässä tuolla lasten tempputelineessä, jos voimia pakottaa. Löyttymäen VPK. Hyvinkään taustetut roisantit on vähän. Kato ite. Ne on vähän hyviä. Oli, tullaan toistekin. Tuodaan kaveritkin. Hieno taivaalla.
Upeat maaseutumaisemat. Vähän seikkailua Hämeenlinnan keskustassa. Keskustat on kauniita aurinkoisella säällä. Vihreätä paljon. Mitä näitä nyt on ollut? Hyvinkää, Riihimäki, Hämeenlinna. Tää on kyllä hyviä nää pyöräliput, kun nää ei paina mitään täällä sellaista. Täälläkin on mulla niinku tavallaan, Joo, siis niinku ihan täys rekku, niin silti se ei paina selkeä. sama juttu. Toi ei maksanut mitään tuommoiseen rollin, että mä kävin siinä. Tää on kyllä rämmellä syötään. Oho. Parasta mitä vapaapäivänä voi tehdä. Laji syvimmässä ytimessä, mä mitään pöytään jää syömään. Virkistyttiin tauolla, leimattiin kortit kukin osallistuja tyylillään, yhdet leimoilla, toiset tarroilla. Pälkänettä kohti painelemme ja sieltä Kangasalle. Seuraava etappi on semmoisen vähän vajaa 70 kilsaa. Ei pidä ajatella aina, että olet tässä ajamassa 400 ja vielä niin hirveästi kotiin, vaan on viisaampaa ajatella, että etappi kerrallaan. Vähän meinasin ruveta väsyttämään tuossa Hämeenlinnan keskustarallin aikana. Nesteet oli jo kaikki loppu ja helle varmaan kuumimmillaan. Takana aika mäkinen, mutta siis tosi kaunis ja antoisa. Semmonen hetkiäkään en vaihtaisi pois tyyppinen maaseutu taivaalle. Päästään Kangasalle, siellä meillä on kaikille osallistujille pakollinen salainen kontrolli, jossa on myös mahdollisuus levätä. Ei ole kyse siis huoltoautosta, vaan salakontrollista. Tämä on suurin maailman reveetti, tässä on salakontrolli. Meidän ystävä on järjestänyt meille salakontrollin. Jännittävää. Mahdetaanko saada leimat? Sitten seuraa pitempi pätkä Pälkänetien vartta. Kantatie 57. Pälkäneille on hyvät ystävät. Mitä sinne tulee? 33 kilsaa. Hauhon taustan tietää, että tullaan. Me kyllä varmaan Hauhon takana asti ajetaan. Ehkä vaan hetki tätä tietä. Mistä minä tiedän? Kyllähän tämä aina päätiet voittaa. Molempia ilmet tässä videolla kuvastaa sitä autotilaa minun mielestä aika hyvin. On. Mun oli pakko jättää tuo pizza suuhun siinä kuvassa. Jotenkin mä sanon, että tässä on tämän kauden ikonisin randonneur. Tai siis ylipäätään pyöräilyaiheinen valokuvaotos. On. Pakko pistää munkin videolla toi kuva tiirikö APC. Joo. Jätkä painaa 25 heltässä menemätä. Tämän tien varrella pitäisi olla kummelista tuttu kylien kauppa. Ei maha olla auki, mutta rakennus taitaa olla siinä vielä jossain. Katsotaan nähdäänkö. Siinä se on. Kylien kauppa. Tähän pitää ottaa potret. Pitää.
Ethän pysäköi kotipihaamme. Tämä on joku koti. Täällä se on kaiketen yksi legendaarinen sketsi kuvattu. Kylien kauppa. Vehoniemen harjun tie. Meinattiin ajaa ohi. Navigaattori rupesi piipittämään. Se on mukava keksintö. Päätettiin, että ajetaan tätä maisemareittiä. Siellä kivasti kimmeltelee järven pinta ilta-auringossa. Paistelee jo korkealta. Leimat K-Market Kangassalasta. Kumpi hakeekaan? Käy sä haken tänään. Okei, terve. Joo. No meillä on nyt tässä supermarketin kohdalla. Tässä leimattu nyt. Joo. Niin eli siellä missä on se niinkö reitin pohjoisin kääntöpiste, niin siitä... Okei, eli muutaman 100 metrin päässä. Joo. No enköhän löydä jo, kyllä mä sen verran seutua tiedän. Hyvä. Hei, nähdään siellä. Jes. Moi. Kyllä se hyvät reittiohjeet meille antoi tämä salaisen kontrollin pitäjä. Sekoillaan täällä jossain Kangassalan asemaseudulla navigaattorin kanssa. Nyt pitäisi olla kuitenkin reittipisteet kohdilla ja kohta löytää sinne, missä saadaan vähän levätä ja korttia leimata. Meitä huippusalainen kontrollipaikka, siinä on hyvää levätä. Minä käyn tähän matolle. Kauniita unia. Meillä on tästä hetkestä eteenpäin suunnilleen 13,5 tuntia aikaa hommata itsemme Pukinmäkeen leimaamaan. Jos nyt laskee oikein, niin 10.43 sunnuntai-aamuna 19.5. Meillä on säännönmukainen takaraja. Syöty tuolla salakontrollilla ja vähän levätty, leimattu kortti. Kyllähän se salakontrolli pitää aikuisilla miehillä brevetillä olla. Pitäähän se nyt saada sohvaa vähän. Joo. Ota koira Säädämme vaatetusta, hoidamme biologisia tarpeita. Samalla teemme itikkahavaintoja. Syöpäläiset on sun. Joo. Valkeakoski. Ei se patukka hyvältä maistunut, mutta puhtia tuli taas. Täältä ei tarvitse kerätä mitään leimaa tänne. Tämmöisen statistiikan vallitessa tehdään vaatehuoltoa matkalla Valkeakoskelta Sääksmäelle. Pitkiä ajohousuja jalkaan. Viilenee. Sääksmäki.
Jokunen kilsa Ittalan kontrollille. Näläkä. Ruokaa. Kiitos. Pitkä loiva nousu. Jotenkin olen vähän aistivinani pientä seikkailun makua tässä reissussa. Vähän tämä gäppi meikäläisen ja Jarnon välillä tässä mäessä kasvaa. Vähän tulee. Kahtella ja ihmetellään. Toivottavasti kaveri jaksaa. No niin, täällä vihdoinkin ollaan. Kello tulee 0041. Sunnuntaina 19.5.24. Nyt on vähän semmonen, että susi minut syö, jos ruokaa ei tipaa. Onnea on 247 palvelut. Hetki on nimittäin semmoinen, että jos nyt ei syö mitään, niin sitten tulee noutaja. No, silloin kun päästään todella perusasioiden äärelle, niin nyt, niin mulla on oikeastaan ihan sama kerkeä, kun mä oon aika ja maali vai ei. Se... No ei tässä vaiheessa, kun rupeaa olemaan ei, se, että rupeaa tuolla mäkiä nostessa kattelee harhoja. Joo. No, siinä nyt on kortti leimattuna. Mulla on 4,9. Se on hyvä. Kyllä ihmisen on hyvä olla. Oliko se siellä? Hyvä. Tässäpä mulla on. On se 400 niin kova matka. Ihan sama pääseekö aikarajansa maaliin, mutta oma terveys ja hyvinvointi pitää prioriseerata. Pääasiakkaat on nyt on hauska ja saa ajaa fillarilla. Laatuseurassa. Kohta jo vuorokauden verran. Mutta ei tämä peli vielä ole loppuun katsottu. Tästä lähdetään jatkaa ja aamu valakenee. Nyt on kello 10:01 suunnilleen. Puettiin lämmintä päälle. Ei lähdetä enää Valkeakoskelle eikä Tampereelle, nyt lähdetään Hämeenlinnaa kohti. Seuraava pysäkki, Linnatuuli. Yksi pitkähkö mäki kiivettiin tuossa. – 150 metriä ja käännös. Sattulan kylätielle. Keskellä yötä. Mitä te siellä? Kyllä se siellä perässä tulee. Se on kova. Mä fanitan. On se kova. Tätä joskus vedetään niin ihan onnistuneesti maaliin, mutta nyt on vähän semmoinen fiilis, että mä päästään vaan niin tämä itse ajettua läpi ensimmäisen kerran, on se olisi hylättykin, niin mä olisin tyytyväinen. Se on 400 riippumatta siitä, meneekö tämä nyt ACP-säännöillä. Mullahan siis jalat kyllä kestä sillä, että mä ottaisin tuosta standardikeskinopeuden kiinni, mutta en mä yksin lähde tuonne. Siinä vaiheessa, kun mä huomasin, että sä jäät jälkeen tuolla jossakin mäessä, niin mä ajattelin, että ulko yöseikkailu, tiedätkö, että öinen seikkailu tästä näin. Siinä on sulle Peti ja mulle täällä hirsipenkillä. Mä jään tähän laudotukselle. Ihan sama. Onko sulla, vaiko mä kello soimaan? No en mä tiedä. Josta sä nyt hetkisen. Tuleekohan punkkeja tää syynätä? En mä usko, että siinä punkkeja on. Joo. Kello on 2:02. Mä otan se lehviätä tässä samalla, kun mä laitan silmät kiinni. Sitten kun kamera tipahtaa mun naamalle, niin sitten on aika nousta. Viimeistään. Ja, mutta tiedätkö, että kuka kieltää soveltamasta? Ei kukaan.
suhtauduin 400 yrittämisen 2 pyöräilijän joukkuetapahtumana, koska itselleni tämä on pitkä matka sanan varsinaisessa merkityksessä ja pidän tärkeänä, että silloin kaveri on mukana ajamassa ihan jo turvallisuuden vuoksi. Jokaisen kontrollin väli oli meille etappi ja me etenimme sujuvasti etappi kerrallaan. Mun oma fiilis oli, että etapit kävivät yksi kerrallaan haastavammiksi, mutta omissa jaloissa riitti puhtia ja varsinkin yön pikkutunteina syöty burgeri Iittalan Shellillä antoi uuden potkun jalkoihin. Aikarajaakin oli juuri sopivasti jäljellä. Teoriassa olisimme ehtineet maaliin aikarajan puitteissa. Yön pimeinä tunteina huomasin Jarnon jäävän taakse ja päätin asennoitua, että brevet-säännöt siirtyköön sivuun. 5 kilometrit ja aikarajat. Levätään, jos kerran väsyttää, ja ajetaan niin pitkään kuin ajetaan. Elämäni ekat bussipysäkki-unet luvassa siis. Mikäs siinä, kun oli sopivan lämmin kesäyö. Olin valmistautunut tähän Brevet 400 kovasti ja odotin tätä pitkään jännittäen. Maalin asti me ei tällä kertaa ajettu, mutta minulle jäi tunne, että 400 pystyisin ja että kykenin sujuvasti huolehtimaan toimintakyvystäni niin helteessä kuin yön myöhällä nälkäisenä. Kaikkein tärkeintä on, ettei jätä randoveljää yksin yön selkään. Tuliko nauhalle? Miten sun jaloille kävi? Sille kävi vähän heikosti. Joo. No, näitä nyt sattuu välillä. No, mutta hirveän hauska yö. On, ei tää nyt niinku huono reissu ollut. Ei. Opettavainen reissu taas vaihteeksi, ei se. Kyllä. En mä nyt tätä rupea niinku itkemään eikä suremaan, näitä Ei. sattuu. Että. Niin joo. Mä käytän tämän Did Not Finish-kortin tänne, kun mä päätin, että liikutaan porukalla tämä yö. Tämä periaatteessa voisin tästä vielä ottaa aikataulun kiinni, mutta se menisi runttaamiseksi, niin mukavampi liikkua porukassa. Ja me päätettiin, että nyt kun ollaan täällä Hämeenlinnassa ja nyt me ollaan poljettu 284 kilometriä ja 170 metriä 400. Aikaa kulunut 19 tuntia 7 minuuttia. Me ei mitenkään ehittäisi Linnatuuleen leimalle, että me saatais 300 sen kohdalla leimattua silloin kun kuluu 20 tuntia, eli siinä kohtaa viimeistään tulisi säännöt vastaan. Niin, nyt on kello 2.50 ja sä sanot, että 4.38 lähtee seuraava juna ja tästä on pikkupätkä tuonne Hämeenlinnan juna-asemalle. Tämä tarkoittaa sitä, että tämä on tänään Did Not Finish, että tämä oli kyllä hirveän hauska Did Not Finish. Oli joo. Joo. Lähdetään polkeen sinne juna-asemalle ja ihmetellään siellä lisää. Lähetään. — 287 kilometriä ja 600 metriä. 10:03 aamulla 19. toukokuuta 24. Tämä Did Not Finish-mallinen Brevet 400 yritys pyöräilyn osalta päättyy nyt näin. Brevetti 400, niin sitä piti tulla. Pitkään suunniteltiin ja speksattiin, laitettiin 1 miljoona WhatsApp-viestejä ja sovittiin aikataulut ja sillai. Tilattiin hyvää sää ja sellainen saatiin. Vaan DNF:ksi jäi. Olenko pettynyt? En. Monta asiaa onnistu. Lähes 300 kilometriä. Sisältää muuten aika upeat olosuhteet upealla reitillä. Mä oon kohta kotona. Seikkailu todellakin päättyy. Siivoan itseni ja kamppeeni tuolta nyssäköistä ja
syön jotakin ja lähden nukkumaan. Hyvä ystäväni on tullut aika kiittää sinua siitä, että sinä kahtoit tämän Brevetti Did Not Finish 400. Toivotaan iloa ja rauhaa sun päivääsi. Takku varmasti nähdään seuraavalla kerralla jossakin joskus pyöräilyaiheisten jutujuurten merkeissä. Kiitos kun olit mukana. Heippa!